Kimbo. No niin, kaikki saatana patonkin naamat. Se on ekan Pessi, neka arpa ja se on joku spessu se Ronaldo ikoninen momentumi. List of targets, niin siellä on varmaan aikamoista monipuolisuutta. Siellä on tasa yksi janari ja se on Krisse. Se vissiin sit saa. Osti Juve Editionin, niin sit sen saa näköjään. Vittu, kuita on näin saatanan kirkas. Mitä pitkä tätä vaivaa? Mä ehkä vähän liian kaukana, kun mä en jaksa istua. Vittu, tarkenna homo! Musta. Ei nyt se aika tarkka. Ketäköhän se on? En tii. Roll. Mikä vittu paita sillä? Ikoninen hetki. Ok. 94, eikö se ole joskus ollut kovempi? 33 vuotta, eikö se ole vanhe? Tai kun vanha, niin kuin nuori vanha Ronaldo. Ai minkä vittu ikäinen se on? En tiedä. Mä luulen, että se on vanhempi. Okei, ikoninen momentumi. Mitäs muuta täällä nyt sitten on? Spessu, täällä oli joku toinenkin. Premiumi. Jos sieltä nyt... no niin, tää on vähän tämmönen normaalimpi. 2.9 musta. Siellä on nämä Messit ja Ronaldot tässä aina. Mutta sieltä ehkä tulee nyt jotain muuta kuin sitä jäikusta Messi Ronaldo. Katsotaan. Onko se Skotlanti vai mikä siinä oli? Juu, Rangersi, Morelos! HJK-legenda, eka larva, jumalauta! Kovaa kamaa. Vanha vitu HJK, 24-vuotias, se on aika nuori vielä. Sehän voi mennä vielä vaikka mihin. Aika kova kyllä, kultainen. Mulla on Celsin paidat, mutta ei ole vielä oikein pätsätty, niin nää on ihan kusiset vitu piraattipaidat. Lallana, täällä on nimimiehi, vittu. Mikäs tää on? Gregorich. Free agentti, se on aina hyvyyden tae. Jeppa, Morelos Lallana, siinä on ihan hyvä. Valkoista palloa tähän asti ollut tiimi täynnä. Mitäs nää kolle, mitä täällä nyt on? Tääkin joku ikoninen momentumi. Pelkkää mustaa, jösses. Tässä on heti aika kovan tiimin kyllä näillä ikonisilla hetkellä. Se oli Bergkampi. Se oli hieno. Vähän toi noin tekuu keskikentä. Ikonista. Vitu ikonista. Mikäköhän tässä on idea? Jotain vaan vanhoja legendoja. Mustaa. Koko rahalla mustaa. Palloa ihmistä. Vieira, jösses. Elävä legenda. Sillä aika mehevä toi. Kunnon vittu, ihan joka suuntaan menee tuhdista. 91 DM saman tien. Ai pyhä vittu. Ja Celsin piraatti, Mustmäen torilta. Tuntuu tyylikkä. Pitäis pätsätä kyllä. Jahas. Oliko sitä... Täällä vielä toinenkin tämmönen. Tässä on vaikka mitä lahjaksi, kun tän osti tän joku klubieditio, niin... Mitäs nyt? Tää jotain valkoisempaa tyyppiä tällä kertaa. Hyökkäjä. Beckhami! Keskikenttää tääkin. Suht gay! Ei helvetti, Junnu Beckhami, 24... Reitti kuin pillispöytä. Celsi-paidan kanssa näyttää aika härskiltä. Ei saata. Mitäs, olikos täällä vielä jotain? Mitä tää tarvii? Nää on kaikki maksullisia. Täällä on joku Featured. Nää on näistä viidestä klubista, kun oli klubieditioni valittavana, eli Barça, Juve, Bayern, Arsen, Manu. Aika
aika suppea valinta oli. Ei Juve-fani ole, mutta pakko se olisi totta. No niin. Olikos tässäkin? Mä en edes kattonut. Taisi olla varmaan musta tämäkin. Italy. Valko. No, tää on just sieltä Juveesta. Siinä on ne uudet paidat. Nää katsotaan sit vähän erikoiset noi raidat. Uudet paidat, erikoiset raidat. Tyyppala, jumalauta. Nyt alkaa olla jo laatua niinku heti tiimi. Tiimi täynnä. 91. Näkemiin. Oi, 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 oi. Oliko sit vielä jotain? Top-agentti. Tää ei tainnut olla kyllä. Tuolta tulee joku vitun treeningi. Ne taisi olla siinä ne. Sitten mulla on noit koineja vielä aivan vitusti. Yli 3000. Niillä saa kyllä vaikka scoutti kuin agentti. Siellä oli vaan sitä toppia enää. Joo. Okei, siinä oli ensimmäiset arvonnat. Ja hyvät setit oli. Tästä on hyvä jatkaa. Näkemiin.